No niin, se olisi syy. Jep, eli iltaa taas. Laitetaan tässä nopeasti tolle Nirmolle ja Terille Ouluun terveisiä tästä. Ja sitten tervetuloa kokkinurkkaan taas. Täällä taas kokkaillaan. Katsotaan mitä täällä kokkaillaan, mutta jotain kokkaillaan. Mut ei tiedetä vielä, minkälaista herkkuja täällä kokkaillaan, mutta täällä kokkaillaan jotakin. Niin katsotaan tänne päin sitten, mitäs täällä kokkaillaan sitten. Joo, kyllä tää 89 minuuttia riittää näihin mun kokkailuihin tämä aika tästä sitten. Että kokkaillaan se, mitä kokkaillaan ja sellaista. Ja tällaista ja katsotaan, mitä tästä tulee. Pikkupaistinpannu on päällä. Vesi alkaa kohta kiehuun tuossa pikkulevyllä. Joo, se alkaa kohta siinä kiehuun. Ei vielä, mutta kohta kiehuu. Eli Mitä me tohon pikkupannuun laitetaan tohon, niin siihen tulee kaksi pussia mamanuudeleita, katkarapumakusia, kohta laitamme joukkoon. Tai voihan ne sinne jo kohta valmiiksi laittaakin. Vesi alkaa kohta kiehuun, pikkukattila alkaa olla kohta kuuma, niin sinne voidaan laittaa jo sipulita tuota pikkukattilaan tai tonne pienelle paistinpannulle. Tulee sipulit jo kuuluttumaan. Noin. Levy mä laitan ykköselle. Tuossa kuulutetaan sipulia. Ja sitten toi yksi kattila tuolla kauempana, sipuleitten vieressä, niin sinne tulee kohta toisenlaista. Sinne laitetaan ekstraan papuja. Sinne laitetaan papuja. Tällaista kokkailuja täällä tällä kertaa tehdään. Tästä vähän nuudeleita. Tästä voidaan laittaa mausteet tänne joukkoon, chilit ja kaikki. Makua antamaan tänne. Näin pari pussia noita nuudeleita sinne menee. Sinne menee pari pussia nuudeleita. Mausteet. Noin. Sipulit kuuluttuu hienosti siinä. Sitten mamat nuudelit tässä. Oho. Alkaa hyvin kiehuun kohta nuudelit tossa.
Sipulitkin näyttää hyvin toimivan. Kaikki näyttää menevän hienosti täällä. Täällä. Ja sitten tätä papukurkkia jo voisi vähän sen... availla täällä. Näin. Ja sitten tonne yhteen kattilaan. Noin. Ehkä vähän huuhdellaan tätä astiaa. Saadaan makua tänne joukkoon. Noin. Se on tyhjä. Tossakin jahuu noi nuudelit ykköselle. Nyt sinne tää tietty pussi. Tuli suutta antamaan yksi pussi tänne. Noin ja sitten toi yksi. Levy kutoselle. Noin, sinne tippuu tuommoista mömmön näköistä ainetta. Yksi pussi sinne. Toinen pussi papujen joukkoon. Noin. Sekoitetaan. Se tonne sekasin. Papuit vaan lämmitetään. Sitten kun pavut on kohta lämmitetty, niin papujen joukkoon lisätään kohta nämä sipulit tästä. Kun on kuulottunut. Herkulliset sipulit laitetaan sinne kohta. Laitetaan sipuleihin vähän worssia. Noin. Ja sitten kun sipulit on tulleet hienosti Sitten kun sipulit tulee ja sitten kun tää nuudelit tulee, nuudeleista vesi pois ja... Sitten nuudelit kaadetaan tuonne papujen joukkoon ja sekoitetaan. Ja siinä meillä on maistuvaa ruokaa sitten kohta yllin kyllin taas sitten herkullista. Kohta voisi ottaa nuudeleista vettä pois. No ja tätä sekoitetaan täällä, ettei tämä pala pohja ja maistella, että koska tää on lämmintä. Koska tää on lämmintä tää. Ei paput ole vielä lämpimiä. Ne on ihan kylmiä paput vielä. Sipulit alkaa ole jo kuulottunut. Kohta. Nuudelitkin alkaa jo olemaan kohta valmiita. Tässä ja... Täällä kiehuu, paput ei vielä lämpiä tarpeeksi. Nyt voidaan laittaa noin sipulit tänne papujen joukkoon. Noin. Sitten vähän huudotaan paistinpannua kohta paremmin. Nyt sekoitetaan tämä, ettei tämä pala pohjaan levyä vähän pienemmälle. Maistetaan, onko maku minkälainen. Alkaa lämmetä hyvin. Te ette varmaan näe sitä paljon mitään, mitä touhuan.
sitten tonne se tulee kohta tonne kattilaan. Nuudelit on valmiita. Nuudelista mä otan nyt veden pois. Nyt sitten taas joudutaan siirtymään katseleen tähän suuntaan. Pienemmälle levyä. Eiku. Noin ja tästä vesi pois. Tää nyt neste meni hukka. Tätä ei tarvita nestettä enää. Noin ja sitten katselu. Taas tonne suuntaan. Ettei pala pohjaan, niin täytyy sekoittaa nopeasti. Nyt alkaa olen kuumaa. Sitten nuudelit sinne joukkoon noin. Ja kertasekoitus ja ruoka alkaa olemaan valmista, ei kun syömään. Ei kun ruoka on valmista, lautanen. Lautanen siihen. Pääsette todistamaan, minkälaista herkkua siitä nyt tuli. Tästä sitten ja koko helahoito aika nopeasti tässä valmistui ja tällaista ruoanlaittoa tällä kertaa ja ei tästä muuta kuin siinä on ensimmäinen annos herkkua. Siihen me voidaan sitten lisätä täältä vähän joukkoon ja sekoittaa sinne joukkoon. Pikkusen maustetta näin. Oho, noin. Ja sitten juustoa tähän ei nyt tullut ollenkaan. Ei tarvitse juustoa ollenkaan, kun juustoa me otetaan kahdelle leipää. Tossa kaksi leipää ja näin ja sitten juustoa kahdelle leivälle ja tosta vähän kolme juustopalaa leipää kohti ja juustoa näin ja näin. Ei muuta kuin siinä on ne leivät, mitä otettiin vähän kovasi huonoon suuntaan, mutta siinä ne leivät tuli, että tää en tiedä näitte sitä mitään, mutta nyt päästään. Nyt aletaan sitten herkuttelemaan ja tällainen safka siitä sitten tuli ja ei muuta kuin herkuttelemisiin näihin kokkailuihin taas. Ja taas täällä kokkaillaan taas jotain seuraavalla kerralla, katsotaan mitä tehdään. Tällaista oli torstain ruoka, tällaista erikoista tällä kertaa ja näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.